Pakko-oireinen häiriö eli OCD. Moi. Täällä on Juha 43 vuoden kokemuksella tästä OCD-asiasta. Lähdin tämmöistä kokemusasiantuntijaa uraa tässä tekemään. Ja mulla on tämmöinen mies- ja vihkomalli tässä, että ei ole mitään hienoja dioja tai muita sitten luvassa esityksessä. Eli pikkusen voisin kertoa, mistä on kyse. Eli mä oon sosionomi, opiskellut mielenterveyden ensiapuohjaajakoulutusta myös tuossa. Ja sitten tarkoituksena olisi aloitella tässä oman työn ohessa tämmöisenä kevytyrittäjänä tämmöistä OCD, pakko-oireinen häiriö pääteemana olisi siinä niin tämmöistä kokemusasiantuntija omaa polkua tässä vähän kokeilussa. Siinä on sitten tässä kokemusasiantuntija puheenvuorossa myös tämmöinen kuin depersonalisaatio on pienenä osana sitten siinä. Ja nämä niin kuin pohjautuu omiin kokemuksiin, mitä on sitten tästä asiasta. Ja tämmöistä lähden kokeilemaan ja katsomaan, minne tämä polku vie minut. Ja jos kiinnostut, jos on sulla tarvetta, yritykset, yhdistykset, koulut, minnekään on tarvetta, niin pystyn etänä sitten tämmöisiä tarjoamaan. Ja mahdollisesti joskus vaikka sitten paikan päällekin. Ja noin tunnin setti olisi tarjolla tämmöistä vuorovaikutuksellista, eli mulla tuossa aikaisempi kokemus on niin tämmöisestä, niin siellä tuli hyvin kysymyksiä ja mä halusinkin, että ihmiset kyselee, keskustelua herättelin siellä ja sain heräteltyä ja tämmöistä vuorovaikutuksellista, että ei vain sillä tavalla, että minä puhun ja näin, että siitä on hyvä kokemus ja sillä linjalla ajattelin jatkaa. Eli vuorovaikutuksellista tulossa olisi. Mä vähän tältä lunttaan samalla, että tulee tarvittavat asiat. Sitten, niin mistä sitten koostuu vielä lyhyesti tähän loppuun. Niin, eli kuinka se niin kuin OCD mulla ilmenee ja eri ikävaiheissa. Ja sitten pystyn myös sitten kohderyhmän mukaankin vähän sitä yrittää peilata ja rakentaa sitä esitystä myös sitten, että pystyn niitäkin huomioimaan tässä. Sitten tämmöiset toiminnalliset haasteet, mitä on, niin kuin liittyy OCD ja myös tuohon depersonalisaatioon myös. Se on niin kuin dissosiaatiohäiriöiden alla tämä depersonalisaatio. Sitten kuinka pärjätä tämän OCDn kanssa arjessa. Ja sitten, siinäpä nyt pääasiassa olikin mitä on. Ja siinä on paljon muutakin siinä tunnin mittaisessa esityksessä. Ja multa voi kysellä asiasta ja lisätietoja tulee sitten sitä mukaan ja näin. Jos kiinnostut, niin saa ottaa yhteyttä. Morjens.